Kevin Osee numero 16 miestä Kevin Korokki. Olet Leivin maalintekijä ilman syöttäjä numero 66 Olli Tuominen. Numero 15 Harri Keskisetiä, syöttö numero 28 Jonne Härkinen. Thank you.
3-7. Ykkönen 3-7 maalintekijä numero 18 Matti Korkiakoski. Syöttäjä numero 2 Olle Holopainen. William Jusson! Syön ympärillinen sanoi Vainio. Tämä aikaa vielä. Yeah.